No niin, terve ja eipä tullut pitkään aikaan kuvattua mitä kokkailuhommia ja kyllä mä kokkailu kuitenkin on melkein joka päivä. Ja mutta mä ajattelin tehdä tämmöisen, sanotaan nyt ei mikään harvinainen juttu, mutta tavallaan erikoinen. Eikä ajattelin tehdä pizzan ja tämmönen pienen pizzan ja niin ihan niin, täytteeksi tulee jotakin muuta kuin perinteistä. Eikä katsotaanpa mitä siihen tulee sitten. Siellä on täällä Kivossa on noita 00 jauhoa ja sitten vähän joudun jatkamaan tuolla vehnäjauholla, kun oli niin hassu määrä sitä ja 00 jauhoa jäljellä. Ja nyt mä oon sitten poikkean siitä, että tästä ei tule semmoinen pitkän kypsytyksen taikina tästä, vaan täällä on ihan kuivahiivaa seassa ja suolaa ja sitten tähän tietysti tulee vähän öljyä. Mutta nyt aivan ensimmäisenä kaadetaan sitten, että kun mä oon sekoittanut jauhot ja hiivat sinne, niin mulla on täällä tämmöistä kädenlämpöistä vettä, niin lisäillään varovasti, ettei mene pilalle. Joo, vähän saa ajattaa enempi. Varmaan semmonen vajaa pari desiä. Tipaa sitä öljyä sinne, niin. Ollaan sekin kanssa vähän varovaisia. No ja sotkin tietysti väärän käden. Ja pöydä. No tosiaan ihan tämmönen pieni taikina vaan tehdään semmonen pieni pizza vaan tehdään tälle päivälle. Tää on niinku tämän päivän safka tämä. Joo, ja kun siinä on tosiaan nyt sitä hiivaa, niin jätetään se nyt sitten kohuamaan tietenkin. No niin, siinä on laitettu vähän reilusti jauhoa tuohon pellille ja nyt sitten tästä ruvetaan vaan kuulkaa tekemään tämmöstä näin sitten. Mulla on pipi kädessä. Joo, ei tosiaan niin ei tehdä mitään jättipizzaa eikä semmoista vaan. Ihan tämmönen perus kyllä tääkin niinku normaali kokoinen pizza tulee tietenkin vähän isompikin, kun sanotaan suoraan. Tehdään muuta kuin tämä mun karata tämä. Joo, no ei se mitään. Se on siinä se pohja. Tosiaan kun uuni on lämpimässä tuolle noin 200 asteeseen ja siitä sitten, missä se mun lämeskäni menee, tuollahan se menee. Tälläkin se on hyvä tietysti painaa enää. No, se on ihan sama minkälainen se on. Joo, kanian tomaattiketsuppia sinne sitten oli vaan tällainen pulloversio vaan tuolla. Ei ollut sitä puristettavaa pullua ollenkaan. Niin. Tätä on tätä luomutomaattia. Luomutomaattia tämä. Tämä on muuten yllättävän makuista kyllä. Mä tykkään ainakin tästä luomutomaattiketsupista, kun siinä on semmoista, en mä tiedä, se on semmoista niinku, niin se on vaan hyvä. Ei sitä oikein muuten osaa sanoa, mutta kuin että hyvältä se maistuu. Ei se ole paljon vielä reunaa jäänyt, mutta ei tarvitse jäädäkään. Joo, sitten mulla on tosiaan niin. Tää on oreganoa vaan siihen
mä löydän täältä kaikki. Niin, mä tosiaan tuossa hirven palavilihaa paloon, niin siitä tuli tämmösiä, ja aina tahtoo vähän se hirven palaviliha, niin se murenoo pikkusen leikatas, niin sitten mä niistä murenoista, ja otin sitä vähän siitä lisääkin, niin otin ja tein tämmöstä rouhetta siitä sitten, ja mä lähtin, että tehdäpäs niin hirven palaviliha pizza tästä. Mitäs se sen kummempia? Selittelyjä kaipaa tosiaan. Joo, ihan hyvä määrä. Tosi hyvä määrä lihoa tuli siihen noin ja. Sitten mulla on rouva antaa mulle fetajuustoa vähän niin. Fetajuuston paloja vähän tänne ja suolaahan tähän ei kannata paljon laittaa, kun tuossa palavilihassa niin siinä on suolaa kyllä sitten ihan riittävästi varmasti, että ei kaipaa kyllä lisäsuolauksia enää. Joo. Sitten normaali juustoraastetta ihan ei laita liian paljon, ettei ei mene ihan tollain noin ja sitten tähän väliin lyödään vähän oreganoa. Ihan tämmönen perus pizza vaan ja sitten tomaatti, mulla oli tämmösen pienen vanhan tomaatin tuolta, oli vähän juuri pehmenemään, niin ajattelin, että tässä se menee ihan sitten itse edestänsä, kun sanotaan sillä lailla. Muuta kuin pitäisikö se vielä vähän tomaattien päälle kuitenkin. Muutama tommonen hyppysellinen. Ei kai se ole siinä. Odotetaan täältä uuni lämpiää ja sitten uuni. Niin, täällä on uuni tapissa ja 200 astetta sen takia, että fetaa ja noita niin, jos olisi 2,5 asteen niin, tai kuumempaa, niin tää todennäköisesti palaa nuo. Niin mieluummin vähän pitempään vieraslämmössä kuin liian kuumas lämmössä. Jos onnistuu. Joo. Semmonen ehkä 10-15 minuuttia ehkä. Katsotaan. No niin, pizza on ollut semmosen noin vartin ja eipä nyt sitten tosiaan, ettei se kuiva. Niin otetaan lämmöt pois ja no niin, siinähän se. Joo, sammutetaan tuo hummuttaja pois. Niin. Joo. Siinä on hirveän palvijauheita, josta tehty pizza. No niin, sehän on totuuden paikka sitten, miltä maistuu hirven palvilihasta tehty pizza. Joo, tosiaan ei liian paljon turhaa härpäkettä siihen, kun mutta on kuulkaa nyt niin iso pizza, että mä joudun tämän kyllä pistämään nyt tästä keskeltä näin kahtia ja. Hyvin saa tehtyä ainakin nämä tämmöiset niin sanotut sliceit tästä. Joo. Nyt se karkaa tuo toinen puoli tästä
mitenköhän mä tämän touhuen teen, että mä oikein sotkisin tämän pöydän hyvin. Pääsis sitten rouva kehumaan taas. Siinä, joo, vähän ne on tosi irtonaisia näköjään, mutta ei nyt pahasti. Siitä maistetaan tuosta tommonen. Yllätäpä tästä. Olipa hyvä, että laittoi sitä suolaa taskaan kovin paljon. Ja tässä oli ihan riittävästi. Joo. Sekä on ihan... No. Revitään se. Oho. Mennään karaata. Noin ja vielä tästä kerran niin. No niin. Mitä siinä on kuka? Nyt siinä on sliceja lähtöön. Ei pitäisi paljon tarvitse noita muita vetuleita sitten ollenkaan. No niin, sitten jonkinlaista arviota tälle niin. Ensinnäkin kyllä kannatti tehdä. Sopii tosi hyvin. Hirvipizzaa ja tosiaan, että eikä peitetty muilla kovin runsailla määrällä niin hirven palvilihaa tästä niin. Ei voi olla muuta kuin tyytyväinen tähän, että jälleen kerran sanon sen, että itseäni en pysty arvostelemaan, onka antamaan arvosanoja, että se on se jäävyysasia tuloa aina tässä esille, että. Mutta ei tämä ole ainakaan hukkahan mennyt. No niin, on moikka moi.